menee aina hetken aikaa tässä pumppaamisessa. Hyvä alkulämmittely. Tässä vaiheessa siis koju on pumpattu. Tähän kiinnitetään sitten kamera, eli siihen laitetaan videopää tai kiikku. Eli tää on tämmönen etuosa, mistä tulee sitten objektiivi pihalle. Sitten takaa tää näyttää tältä, eli tuolta sitten päästään sisälle. Mulla on tässä etulevyssä kiinni jo ruuvilla tää oma videopää. No, mä nyt laitan sitten kameran kiinni. Eli kannattaa tosiaan varmistella, että on ruuvit sitten oikeasti tiukalla. Ja naamioverkkoa vähän tuohon päälle, niin ollaan sitten vielä paremmin naamioituneita. Eli koju olisi nyt valmiina vesille. Itse pitää vielä pukea vähän lämmintä päälle ja kuivapuku siihen sitten päälle.